myy, ja pikku Peikko muumi myy, ja muuma, ja muuma, ja muumi esiintyy. Silloin pilvi kutsukoon, tuijottelut tuokioon, käy Muumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, sessi seuraksesi kohta saat. Pääset mukaan viikaan, Peikka Karkeloon, nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Kuule Muumipeikko, kuule Muumipeikko. Minä olen ainoa oikea punahilkka. Etkä ole, etkä ole, Olen ainoa oikea punahilkka. Minä olen Punahilkka. Muumipeikko on meme. Eikö puna sovikin minulle hyvin? ehkä se on sittenkin iso. Parempi niin kuin liian pieni. Au, kelpaanko minä näin, niiskuneiti? Et näytä kovin munalta. Haja, mitä tätä teet? Kerran minä typerä. Laaksoja, kussättisi taas. Ilusia. Hymmälo, Anna. Typerä sus. Lähden muumitaloon ahmaan muumimamma. Haisuli, en tiedä mitä sinulla on mielessäsi, mutta tämä ei ole enää hauskaa. Minun pääni alkaa jo seota. Ei siis, koura, pelis on pelattu! Mikä piru sinua riivaa, peräikko? Hei muumit! Jaa.